Niin, katsotaanpa tässä demossa vähän sitä, että miten tämän Xcoden kanssa Ohjelmointi ykkösessä kannattaa työskennellä. Jouni on tehnyt samanlaisen demon tuosta, miten Codeblocksin kanssa Windowsin puolella tehdään, niin käyn tässä läpi ihan samat asiat. Eli yleensä kun näiden Olmoti-työkalujen, jota on myös lyhenteellä IDE, eli Integrated Development Environment kutsutaan, niin yleensä näiden kanssa aina luodaan joku projekti. Ja se projekti sisältää sitten kaiken sen tietyn yhden ohjelman koodit. Tällä kurssilla oikeastaan ei tarvitse kuin yksi ainut kooditiedosto, lähdekooditiedosto siellä olla, mutta usein oikeissa sovelluksissa siellä on sitten useampia lähdekooditiedostoja näissä yhdessä projektissa. Ja kun se projekti käännetään, niin siitä tulee ohjelma, jota sitten voidaan käyttää. Ja näin tosiaan yleensä toimitaan. Ja tälläkin kurssilla te voi sitten tehdä jokaisesta ohjelmointitehtävästä oman projektin. Ja niin kannattaa tehdäkin. Kannattaa myös huomata, että se työkalun projektitiedosto ja ne lähdekooditiedostot, mitä te kirjoitatte tällä kurssilla, ne .c-päätteiset, c-kieliset tiedostot, niin ne on eri tiedostoja. Ja kun te esimerkiksi haluatte lähettää meille opettajille sen lähdekoodin, jos teillä on joku isompi ongelma siellä, niin lähettäkää se .c-tiedosto. Ei kannata lähettää sitä projektitiedostoa, koska jos opettajalla ei ole sitä kyseistä työkalua käytössä, mitä te käytätte, esimerkiksi jos käytät Xcodea ja opettajalla on Windows-kone, niin ei se opettaja voi sitä edes avata. Eli muistakaa aina, että se lähdekoodi on kuitenkin se tärkeä asia. Ja tosiaan niin yleensä se projekti on yksi projekti per yksi ohjelma, tällä kurssilla per yksi tehtävä. Mutta monesti on hyödyllistä saada ne kaikki projektit yhteen tämmöiseen työtilaan, eli workspaceen, jotta te voisitte helposti esimerkiksi katsoa sieltä aikaisemmista tehtävistä, että mitäs mä siellä tein, ilman että joudutte avaamaan aina oman erillisen uuden projektin ja katsoa, että mitä mä siellä tein. Toki näinkin voi tehdä, ja se toimii ihan hyvin. Silloin vaan kannattaa pitää ne kaikki erilliset projektit ihan omissa erillisissä alihakemistoissaan siellä omalla tietokoneella, ettei ne mene toistensa kanssa sekaisin. Sitäkin on jonkun verran huomattu, että ne menevät sekaisin. Eli teillä kannattaa olla joku yksi hakemisto ensinnäkin näille ohjelmointikursseille jossain tietyssä paikassa. Ja se hakemistopolku kannattaa olla sellainen sillä koneella, että siellä ei ole ääkkösiä, yhökkösiä eikä välilyöntejä, jotta nämä ohjelmointityökalut niiden kanssa varmasti tulee hyvin toimeen. Mulla esimerkiksi kaikki lähdekoodit on tämmöisessä Workspace-hakemistossa ja mulla on täällä sitten näitä eri projekteja riittää vaikka kuinka paljon. Ja tehdään nyt tänne tämän demon tarkoituksiin uusi hakemisto mkdir-komennolla vaikka, että ohjelmointi 1 demo, jonne mä menen nyt tekemään nämä esimerkit. Esimerkit, mitä tässä käytetään, eli hakemisto aluksi tyhjä. Siellä ei ole mitään. Ja katsotaan, miten tämä tehdään tällä Xcodella, tämä homma käyttäen hyväksi tämmöistä Xcoden workspacea, eli työtilaa. Eli tehdään yksi työtila ja sen työtilan sisälle tehdään näitä yksittäisiä tehtäviä omina projekteina niin, että kaikki kurssin tehtävät voi laittaa siihen samaan työtilaan ja niihin on sitten helppo siirtyä työtilasta toiseen. Eli miten me tässä tehdään, niin tehdään se homma sillä tavalla. Minäpä siirrän tämän Xcoden ensinnäkin tänne oikealle näytölle. Sen sijaan, että avattaisiin File New-valikosta uusi projekti, niin avataankin uusi Workspace. Ja nyt sitten laitetaan tuo Workspace sinne hakemistoon
jonne me halutaan sen menevän, eli omassa tapauksessani tänne Workspace, Almati 1 demo, ja tallennetaan se sitten tänne ja annetaan sille nimeksi sitten ohjelmointi 1, kurssin nimen mukaan, Almati 1 Workspace. Ja näin meillä on täällä työtila nimeltään ohjelmointi 1. Ja niin kuin näette, niin tänne ei nyt tullutkaan mitään tiedostoja, niin kuin tulee tehtäessä uutta projektia. Tämä on vaan tämmöinen paikka uusille projekteille, jotka liittyvät jollain tapaa toisiinsa. Ja nyt sitten File, New Project -valikosta voidaan luoda ensimmäinen uusi projekti. Eli valitaan taas tuo Commentorivi-työkalu täältä, niin kuin tähänkin asti on tehty. Ja annetaan nimeksi vaikka tehtävää ilman äätä ja öötä 01. Ja kieleksi valitaan C, niin kuin tähänkin asti. Ja sitten täältä alhaalta valitaan, että lisätään tämä ohjelmointi 1 Workspaceen. Tämä on tässä hyvä niin kuin hoksata. Ja ryhmäkin on ohjelmointi 1 ryhmä. Ja täältä vielä voi myös käydä, ja kannattaakin käydä valitsemassa hakemistoksi tämä, missä on tämä meidän Workspace. Eli lisätään Workspaceen ohjelmointi 1, ryhmään ohjelmointi 1, tänne samaan hakemistoon nyt tämä uusi projekti. Eli luodaan se tänne. Eli täällä meillä nyt on tämä tehtävä 1. Näin. Eli nyt meillä on lisätty yksi projekti, nimeltään tehtävä 1, tähän projektiin. Huomatkaa, että tänne tulee tämmöinen alihakemisto, tehtävä 1, missä tämän projektin lähdekoodi on. Ja siellä on sitten se main.c. Jos haluaa katsoa, missä tiedostojärjestelmässä nämä oikein on, niin hiiren oikea nappi ja Show in Finder. Ja avautuu Finderin ikkuna, jossa näkyy nyt, että okei, me ollaan täällä O1-demossa, täällä on tämä Workspace ja täällä on tämä yksi projekti. Tuossa on se Xcoden projektitiedosto ja täällä samassa hakemistossa, saman nimisessä hakemistossa, kun tuo projektikin on, niin on sitten se lähdekoodi. Eli tämä on se, minkä te haluatte lähettää opettajalle, jos teillä tulee jotain ongelmia tai kysymyksiä liittyen tähän tehtävän lähdekoodiin. Otetaan täältä nyt näitä lähdekoodi tiedostosta, minkä mä tuohon äsken avasin, niin tuo äskeinen koodi ja korvataan se, mitä tuossa oli tällä. Nyt tämä Xcode teki vaan semmoisen hyödyllisen tempun, että se siisti tuon koodin tässä, kun tarkoitus oli meillä säilyttää tuo formatointi, joka on aika lailla sekaisin. Mä palaan tähän asiaan myöhemmin. Huomasitte, että tämä työkalu auttoi tämän koodin siistimisessä jo tässä vaiheessa. Niin kuin näette, tämä alkuperäinen koodi täällä ei ole kauhean siistiä, mutta tämä on ihan tarkoituksellista. Me halutaan tässä katsoa myös näitä työkalun ominaisuuksia, joilla tuo koodi saadaan. Jos nuo sisennykset ja muut menee vahingossa tai huolimattomuuden takia vähän pieleen, niin katsotaan, miten asian voi korjata. Näin. Tässä meillä on nyt tämä ohjelma, ja nyt me voidaan tuosta rannavalikosta se suorittaa. Eli ohjelma käännetään. Käännös onnistui. Ja tänne tulee sitten näkyviin tämä ohjelman tulostus. Eli käytännössä tämä nyt laskee yksinkertaisia kertolaskuja tuossa silmukassa. Näin. No okei, yksi tehtävä on tehty. Mennään sitten seuraavaan tehtävään. Eli nyt me voidaan tuo seuraava tehtävä uutena projektina luoda tähän samaan työtilaan. Eli tehdään nyt uusi projekti, taas Commentorivi-työkalu, seuraava tehtävä 02 C-kielellä, seuraava. Ja taas valitaan täältä, että lisätään se tähän ohjelmointi 1 Workspaceen ja ryhmään ohjelmointi 1. Eli tuonne samalle ylimmälle tasolle. Luodaan se tänne. Nyt meillä on tässä kaksi projektia, tehtävä 1 ja tehtävä 2. Ja otetaan nyt tänne tehtävä 2 toinen lähdekoodi, joka taas sijoitetaan tänne
formatointi säilyttäen, että se olisi vähän ruman näköistä koodia taas tarkoituksena. Ja kun katsotaan tätä tehtävää, niin tämä nyt tekee jakolaskuja. Luku jaettuna on pälä, pälä, pälä. Nyt jos mä suoritan tämän tästä, niin huomataan tulostuksesta, että täällä edelläkin laskettiin kertolaskuja. Miten mä saan nyt tämän toisen projektin sellaiseksi, että sitä suoritetaan? Täällä ylhäällä voi valita, mikä näistä projekteista on se aktiivinen projekti. Valitaan aktiiviseksi projektiksi tehtävä 2 ja suoritetaan se. Ja nyt tämä laskee näitä jakolaskuja. Eli tällä tavalla sitten täältä vaihdetaan aina se, että mikä on milloinkin se aktiivinen projekti. Ja taas jos me katsotaan sitä, että mitä täällä tiedostojärjestelmässä näkyy, niin täällä nyt tämän workspacein alla on 2 projektia, tehtävä 1 ja tehtävä 2. Eli nämä pysyy toisistaan täysin erillisinä nätisti omissa näissä hakemistoissaan, eikä sekoita toisiaan. Ja ihan samalla periaatteella voitte täältä tänne sitten aina luoda uusia ja uusia projekteja. Muistatte vaan aina, kun teette uuden projektin, valita mihin workspaceen se kuuluu ja sitten mihin ryhmään se kuuluu, eli siihen samaan ryhmään kuin workspace. Muuten ne menee toistensa sisäkkäin toisiensa suhteen nämä projektit. Eli molempiin valitaan se workspace. Ja sitten tosiaan, kun haluatte vaihtaa workspace toiseen, mitä nyt ollaan suorittamassa, niin täältä valikosta sen voi vaihtaa. Eli tällä tavalla toimii Xcodessa tämä workspace-projekti. Ja tämä on nyt sillä tavalla tosiaan näppärä, että täältä voi piilottaakin pois näkyvistä noin projektien yksityiskohdat, kun etenee projektista toiseen. Näiden järjestystäkin voi muuttaa raahaamalla näitä toistensa eteen tai toistensa jälkeen niin, että ne on jossain tietyssä sun mielestä itsellesi sopivassa järjestyksessä, joko ylhäältä alaspäin aikajärjestyksessä tai sitten alhaalla on vanhemmat ja ylhäällä on uusimmat. Ihan miten itse haluat näiden kanssa työskennellä. Eli tällä tavalla hoituu tämä, että teetkin tämmöisen työtilan, jossa nämä projektit on. Eli tällä tavalla tämä homma hoituu. Sitten, entäs jos sä haluat kokeilla, että miten nämä ohjelmat käännetään sitten sieltä komentoriviltä. Joskus se on hyödyllistä sekin tehdä sekin asia. No käytännössä avaat vaan sen päätteen terminaalin ja ls-l-komennolla näet sitten täällä nämä hakemistot, tehtävä 1 ja tehtävä 2. Meet sinne tehtävä vaikka 1 hakemistoon cd-komennolla. Ja sieltä sinne lähdekoodi sisältävään hakemistoon tehtävä 1. Ja siellä huomaat, että täällä on tämä main.c. Eli sen voi kääntää suoraan sitten täältäkin, jos haluaa. Lähdekoodin. Esimerkiksi GCC-kääntäjällä. GCC. Sitten tähän voi laittaa näitä erilaisia optioita, jos haluaa. Esimerkiksi että kaikki varoitukset näytetään. Sitten tähän voi myös laittaa tuon C-standardin version, jota haluaa tässä käyttää, C99 muistaakseni. Sitten voi määritellä sen -O-optiolla, eli output-optiolla sen, että mihin kääntyy, minkä nimiseen tiedostoon kääntyy tämä suoritettava ohjelma. Eli esimerkiksi tehtävä 1 tai 01, sanotaanko vaikka näin. Windowsissa tähän pantaisiin exe, mutta Macissä eikä Unix-koneissa ei panna siihen mitään exeä. Ja sitten annetaan vielä nämä lähdekooditiedostot, jotka käännetään tohjelmaan, eli main.c. Eli tällä tavalla kääntyy sitten tänne tuo suoritettava ohjelma, joka on nimeltään Tech01, joka voidaan tästä sitten ajaa. Eli huomatkaa toi piste kautta. Pitää panna tuohon eteen, kun tuon ohjelman ajaa. Ja nyt se voi sitten täältäkin suorittaa. Tämä on hyödyllistä varsinkin silloin, kun te teette semmoisia ohjelmointitehtäviä, jotka lukee joitakin tiedostoja, tekstitiedostoja, input-tiedostoja, tai pitäisi kirjoittaa jonnekin output-tiedostoon jotain.
koska kun te ajatte täältä ja käännätte tämän ohjelman X-kodeista, niin X-kode kääntää nämä ohjelman binäärit jonnekin ihan muualle, ja ne suoritetaan siellä jossakin ihan muualla. Ja kun se ohjelma käynnistyy siellä jossakin ihan muualla, ihan toisessa hakemistossa, niin siellä ei välttämättä ole sitä inputtitiedostoa, mitä sen ohjelman pitäisi vaikka lukea. Ja silloin se ei löydä se ohjelma sitä tiedostoa, jos ei anneta sitä tiedoston koko polkua, mistä se koneelta löytyy se inputtitiedosto. Niin silloin on näppärää mennä tänne komentoriville, kääntää se täällä ja se ohjelma on tässä. Ja jos se inputtitiedostokin on tässä samassa hakemistossa, niin sitten se ohjelma löytää sen helpommin. Tämän, että mihin tämä ohjelma kääntyy täällä X-kodessa, minne se ohjelman suoritettava binääri tallentuu, niin sen voisi täältä X-kodesta muuttaa, mutta en ala sitä edes näyttämään. On helpompaa vaan tehdä tuo komentorivikäännös tilanteissa, joissa se inputtitiedosto sille ohjelmalle pitää antaa. Käännetään se komentoriviltä ja sitten se tiedosto löytyy siitä. Kun kopioitte sen tänne samaan hakemistoon, niin se inputtitiedosto, niin se löytyy täältä samasta paikasta, missä tämä käännetty ohjelmakin on. Eli laittakaa se sitten tänne samaan hakemistoon, se inputtitiedosto, vaikka joku tyyli, joku tekstitiedosto, tavallinen tekstitiedosto, löytyisikö täältä semmoinen dokumenttipohja vai laitanko vaan, että empty, eikö tuon dokumentaatiotiedostoa, tuosta tyhjä tiedosto. Näin, vaikka input tai tili.txt. Se on nyt sitten täällä se tilin saldo esimerkiksi. Samassa paikassa. Ja sitten kun tosiaan käännätte sen teidän ohjelman, ja ajatte sen täältä, niin se tilitiedosto löytyy tuon ohjelman, kun se yrittää sen avata, niin paljon helpommin. No joo, tämäpä tästä. Eli tällä tavalla tehdään näitä projekteja yhteen Workspaceen. No sitten vielä semmoinen asia, että monesti tosiaan teillä ongelma siinä ohjelman tuottamisessa, ohjelmakoodin tuottamisessa ja ymmärtämisessä, on se, että nämä sisennykset, niin kuin tässäkin nähdään, ja se koodin muotoilu on niin sekavaa, että tästä on vaikea saada selvää, että siitä koodin niin kuin toimintalogiikasta. C-kielessähän nämä sisennykset, missä on välilyöntiä ja tabulaattoreita ja muita, ei mitenkään vaikuta siihen koodin oikeellisuuteen ja suorittamiseen sinänsä. Eli periaatteessa tuo koodi voisi olla vaikka kaikki yhdellä rivillä ilman mitään välilyöntiä, ja se siltäkin toimisi. Mutta ihmiselle sen koodin lukeminen, tuottaminen ja sen ymmärtäminen on paljon vaikeampaa kuin sen koodin nämä rakenteet, mitkä asiat kuuluu forsil mukaan esimerkiksi ja mitkä on se ulkopuolella, on huonosti tuosta koodista nähtävissä. Esimerkiksi tästäkin voisi ajatella, että okei, tuossa on tuo forsil mukka noin ja sitten täällä tämä if suoritetaan sen jälkeen. Isonnetaan vähän tuota fonttia, niin näkyy ehkä vähän paremmin videollakin. Mutta tämähän ei pidä paikkaansa. Tuo if-lause kuuluu tuon forsin mukaan sisälle. Ja se on paljon helpommin nähtävissä, kun tämä koodi muotoillaan oikein. Sitten tietenkin kannattaa itse tehdä sitä koodia kirjoittaessa, että käyttää tabulaattorinäppäintä esimerkiksi näiden sulkujen ja koodin lohkojen rakenteiden sisentämiseen ihan itse. Mutta aina tulee tehtyä virheitä, itsekin teen siinä joskus virheitä, niin silloin kannattaa huomata se, että nämä ohjelmatyökalut kaikki sisältää ominaisuuksia, jolla nämä sisennykset voi itse laittaa kohdalle. Ja miten se X-koodissa tapahtuu, on niin, että valitaan ensin kaikki tämä koodi, joko hiirellä, tai edit-valikosta select all, tai niin kuin tuosta näkyy näppäin oikein tie command A, jota mä en tässä käytän, command A. Valitaan se koodi ja sitten täältä editor-valikosta löytyy täältä structure-valikosta reindent, eli tee uudelleen nämä sisennykset. Ja niin kuin näette, control I on se näppäin oikotie, jolla tämän saa nopeasti tehtyä. Eli mä nyt valitsen uudestaan tämän koodin, control A,
Ja sitten annetaan komennon Ctrl Command A siis ja sitten komento Ctrl I, niin nyt nuo sisäännökset on kohdallaan. Ja niin kuin näkyy, niin tästä heti selkeytyy paljon paremmin se, että mitä asioita tehdään silmukan sisällä. Kaikki, jotka on noiden altasulkujen välissä, niin ne. Eli kannattaa ehdottomasti käyttää tätä Command A ja sitten se Ctrl I. Ja tässä vaan kannattaa huomata se, että kun tämä koodi on valittu, ja sitten vahingossa painatte vaikka F-kirjainta, niin tietenkin kaikki teksti, joka on valittu, korvautuu tuolla F-kirjaimella. Command Z peruu sen. Täältä Edit-valikosta löytyy Undo. Eli jos teette jonkun virheen, niin ei tarvitse pelätä, että kaikki hävisi, vaan perut vaan sen äskeisen editoinnin, niin asiat on taas kunnossa. Eli nyt tästä koodista saa paljon paremmin selvää, että mikä sen logiikka on. Ihan samalla tavalla tässä toisessakin tehtävässä. Tästäkään ei oikein saa selvää, mitä tässä tapahtuu. Mistä alkaa mikäkin rakenteellinen lohko tässä koodissa ja mihin se päättyy. Eli taas Command A, Control I ja sisennökset on kohdalla. Se, miten nämä sisennetään, niin siihen on useita erilaisia tyylejä. Ja täältä Xcoden asetuksista Settings, Command pilkku, niin täältä voi käydä täältä tekstieditointiasetuksista laittamassa ja muuttamassa päälle näitä erilaisia asetuksia. Esimerkiksi täältä voi laittaa nämä koodirivit ensinnäkin näkyviin. Sitten jos haluaa jotakin koodia piilottaa, että haluat keskittyä johonkin kokonaisuuteen, niin täällä on tämmöinen ribbon eli nauha, jonka voi laittaa piiloon tai näkyviin. Sitten tämä voi näyttää myös koodin rakenteen, kun sitä selataan ja kaikkea muutakin, jota voi täällä sitten hyödyntää, jos haluaa. Sitten on editointiin liittyvät, koodin täydentämiseen liittyvät asiat. Ehdottaako se jotakin, että oletko kirjoittamassa nyt tätä ja niin poispäin. Automaattisesti laitetaan nämä sulkevat sulut, esimerkiksi on tuossa asetus ja niin poispäin. Mutta varsinaisesti sitten nämä sisennykseen liittyvät asetukset on täällä. Indentation. Eli sisennetäänkö välilyönneillä vai tabulaattorimerkeillä, sarkainmerkeillä. Tämähän on tämmöinen vuosikymmeniä jatkunut intos ja riita, että kumpia pitäisi käyttää. Verisiä väitöksiä käydään tästä asiasta. Mä olin välilyönti-ihminen, kunnes kuulin, että sokeat tai lähes sokeat, jotka koodaa, niin kun ne käyttää ruudunlukijoita, niin ne kaikki välilyönnit luetaan, ruudunlukijat, tämmöiset ohjelmistot, jotka lukee ääneen sitä koodia, kun ei, ihmiset ei kaikki näe sitä, niin se lukee ne kaikki välilyönnitkin ääneen, jolloin jos sisennys on vaikka 8 välilyöntiä, niin se lukee 8 kertaa välilyönti, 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 ja se on aika rasittavaa kuunnella. Kun taas tabulaattoreiden kanssa se lukee ehkä 2 tabulaattoria, tabulaattori, tabulaattori. Eli muutin tämän oman tapani välilyönneistä tabulaattoreihin ihan sen takia, että jos on sellaisia opiskelijoita, joilla on vaikeuksia näön kanssa ja käyttää ruudunlukijoita, niin heille helpompaa tutkia sitä annettua koodia. Sitten täällä voi myös säätää, että okei, jos käytetään tabulaattoreita, niin kuinka leveä on yksi tabulaattori. Mä käytän 3 välilyöntiä tässä sen takia, että kun tulee syviä sisennyksiä, niin ei menisi kauhean pitkälle tuonne oikealla. Ja sitten näitä, että miten nämä sulut oikein tänne sitten menee sinne koodiin sitten. Kaikkia tämmöisiä asetuksia voi kokeilla, että mitkä näistä olisi sellaisia, että ne on sun mielestä näyttää tyylikkäältä. No nämä monesti ja yleensä opetuksessa kurssilla aina henkilökohtaisia valintoja, miten näitä haluaa näitä sisennyksiä ja muita tehdä, mutta kun menette jonnekin yritykseen töihin, niin yrityksessä voi olla joku sääntö, että meillä pitää tehdä koodi tämän näköiseksi. On tämmöisiä sääntöjä, joita pitää sitten noudattaa. Samoin jos te haluatte vaikka lähteä osallistumaan jonkun avoimen lähdekoodin projektiin mukaan, kehittää sinne jotain juttuja sinne projektiin, niin siellä voi olla sillä projektilla omat sääntönsä sen suhteen, että miltä sen koodin pitää näyttää. Ja jos ei näytä siltä, miltä sen pitää näyttää, niin se teidän kontribuutio siihen projektiin niin ei välttämättä hyväksytä. Eli ottakaa nämä asiat sitten huomioon.
Mutta ehdottomasti käyttäkää näitä ominaisuuksia. Niin kuin näette, niin tästä nyt todella paljon selkeämmin ymmärtää tänne, että mitä tämä koodi tässä oikein tekee. Sitten vaan jatkatte uusien projektien tekemistä. Muistatte aina täältä vaihtaa suoritettava ohjelma toiseksi, kun vaihdatte projektista toiseen. Olikohan niin, että pystytkö sitä täältä vaihtamaan? Ei näköjään. Eli Xcodeissa se tapahtuu ihan tästä valikosta. Ja sillä tavalla sitten jatkatte tehtäviä eteenpäin. Jos olette jo nyt pitkällä, niin te voitte tietenkin, jos haluatte aikaa riittää, niin tehdä nyt tämmöisen workspacein ja lisätä siitä projekteja, mutta se voi olla tietenkin, että siinä se homman työläys menee sellaiseksi, että ei tässä vaiheessa kurssia kannata tätä tehdä ainakaan vanhoille tehtäville, mutta ehkä tästä eteenpäin, kun jatkatte uusien tehtävien tekemistä Xcodella, niin voitte sitten tehdä sen työtilan tätä varten. Näin, toivottavasti tästä on sitten hyötyä ja nopeuttaa työskentelyä ja tekee koodaamisesta mukavampaa ja ergonomisempaa ja pääsette sitten näiden avulla kurssin tehtävissä nopeammin sitten eteenpäin.